Ihaili. Näitä anekdootteja liittyy sitten tähän meidän bändiin. Se makkaran paistaminen muuttuu sitten pikkuhiljaa tärkeämmäksi kuin se soittaminen ja sitten siitä alkoi tämä meidän hajoaminen, joka sitten toteutui vuosien jälkeen. Mutta ennen sitä sattui ja tapahtui yhtä sun toista. Mä muistan, kun me oltiin päästy siihen vaiheeseen, että me saatiin basso ja kitarat viritettyä samaan säveleen. Ja sitten Matin isoveli tuli kuuntelemaan meitä ja me keksittiin sitten särö. Ja mulla oli semmonen vanha poliisiradio, millä pystyi kuuntelemaan poliisia. Siihen sai mikrofonin sisään ja me laitettiin kitara siihen ja volat kaakkoon ihan täysille. Ja sitten siitä sai särön. Tai ainakin siitä muistuttavan äänen aikaiseksi. Se on ensimmäinen särö, mikä on ollut olemassa. Ja Matin isoveli tuli paikalle, se kuunteli sitä vähän aikaa ja sanoi, että poika, nihan Firi Lengeren Jimi Hendrix. Nihan rennysempe sound. Pojat, te olette mennyt vielä pidemmälle kuin Jimi Hendrix, teillä on vielä huonompi soundi. Toinen tämmöinen anekdootti, mikä tähän liittyy, niin näistä meidän kamoista, joka kertoo nyt sitä, että jos meillä olisi ollut tämmöiset pelit ja vehkeet, mitä tässä nyt on, niin meistä olisi tullut maailman tähtiä. Mutta kun meillä ei ollut, meillä oli se yksi iso putkivahvistin, josta Robban mainitsi, niin aina kun me aloitettiin treenit ja se pistettiin lämpiämään se putkivahvistin, niin sieltä kuului yleisradio siitä vahvistin. No niin, seuraava biisi on nimeltään Kokkola by Night. Ja mehän oltiin sitä mieltä, että tää oli todella kova biisi, siis oikeesti kova biisi. Ja Robban keksi jostakin sitten, että täällä järjestetään tämmönen Svenska Österbotten Sundungsförbunds tämmönen konsertti, festari, Sörock. Ja me sitten äänitettiin tää ja lähetettiin se sinne, mutta se ei ole vielä vastannut. Tää on sitä palopunkkia. Siis meidän treenikämppä oli palossa. Tää on palopunkkia. Okay. No niin, ensimmäinen tällainen lainabiisi, mitä me opimme soittamaan, niin oli sitten tällainen vanha Animals-klassikko nimeltä House of Rising Sun, ja sen jälkeen ruvettiin soittamaan sitten Black Sabbath, Symptom of the Universe, Paranoid ja näitä klassikoita, mitä edelleen nuoriso soittaa tänä päivänä. Mutta lopetetaan tää meidän comeback-keikka 30 vuotta sitten, House of the Rising Sun.
what I've done. Spend your life in sin and misery in a house on the rising sun. Well, I got one foot on the platform, the other foot is on the train, and I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. Well, there is a house in New Orleans. They call her Rising Sun, and it's still a room of many poor boys and girls. I know I want. No joo, sitten kutsutaan lisää. Meillä polttosi. Koska tää on...